Sitten sit varmaan nappi jossain, mistä me saadaan eteenpäin. Tää Täällä on reset Arku. Puzzle, reset puzzle nappi. Arku, mitä? Oh, ei, ei, älä, älä ota niitä, älä ota niitä. Anna, katsotaan mitä siellä on. Joo, mä otan Notebookin. Uh, take hey. note, joo. Yeah. Se on tyhjä. Mm. Uh, blue, yellow. What? Mitä oh. meidän pitää niinku tehdä? Ah, tää vaihtu. okei. Okay. Uh, paina nappia. Uh, paina nappia. Sheep. Ja ah, Reset Sheep. Thomas. Mitähän täällä oli siis? Mid, left, far, center. Tää on... Äh, low. Täällä on Logic-kirja. Logi. Mitä? Mitä ihmettä? Onks tää niinkun... Tässä ei mitään järkeä. Mulla on... Hei, mitä näillä tekee näillä systeemeillä? Äh, täällä on lampaita. Ja tässä mm. on mulla pari hinttikirjaa. Meidän, meidän pakko ottaa hit, aivan pakko. Joo, no mutta haluatko lukea tuon Logic-kirjan eka, mikä se on? heitä mulle, heitä mulle. Se, se. on tuolla arkussa. Ah, okei. Okay. Sieltä tulee niitä lisää, niin sä voit ottaa eli, ö, logic tosta, noin, katsotaas. Color sheep, eli meidän pitää joku orderi löytää. Ei, niin kun... tää on niinku se yksi uh... Einsteinin pusle, jos oot koskaan niin kuullut, että joku, joku, tyyppi juo kahvia ja toinen juo teetä ja kaikkea tän tyylisiä. Joo, mä, mä en tiedä, mihin nämä sheepit liittyy mitenkään. Mitä meidän pitää niinku... Kuin... Meidän Ma... pitää vissiin niiden lampaiden väri tietää, että arvota tai löytää. No mut miten? Siis how? So, Tämä... No. Sheepi. Tänne. Näin. Sit vielä kun... Joo. Lisää oh. sheepiä. Bob. Mm. Bob. Mä sut mukaan. Ei, mä vedin noikin pois. Hei, tulkaas tytkinen, nyt silleen. Öö, Bob, Mac ja Bob ei ole keltaisia. Okei. Mulla ei mitään ideaa Mä mitään. resettaan sheepit Eli onks tää sen idea, että kun mä pistän noin, sieltä mm. tulee Sam. Joo. Ja sit sieltä tulee, tulee sieltä joku muukin? Ei. Eli meidän pitää kerta. eka, mikä, joo, eikä meidän pitää saada se, että mikä on Samin väri. Mikä se Samin väri on? Niin. Katsotaan, niin luetapa logic -puhista. Sam, katsotaan. Öö, ei, tää on siis tämmönen niin kuin... Tää on yksi Einstein oh, eli meidän pitää käytännössä jokainen väri saada, ja sitten meidän pitää saada ne oikeille paikoille. Mm -hmm. Eli viisi lammasta, viisi eri väriä ja viisi eri paikkaa. Öö, täällä ei Samista puhuta mitään, niin se on, tota, se on oranssi tai vihreä. Ja... Ne, joo, viisi lammasta ja tommonen. Se, se on oranssi tai vihreä tai se on purple. Joo, täällä on näitä. Eli lukeeko siellä jotain, jota ei oikeasti ole? Öö, eli. Mitä meinat? Eli jos sä mietit niin kuin. No täällä, täällä että Mac ja Bob ei ole keltaisia. Okei, okay. okay, Mac ja Bob ei ole keltaisia. Eli silloin me huomataan se, että Bob. Mac ja Bob. Eli ne ei ole keltaisia. Eli Mac on tuolla. Se ei ole keltainen ja Bob ei ole keltainen. Okei. Okay. Okei, eli sä merkät tuolla napeilla ne tuohon. Joo, ne on helpommin merkattu tuolla. Mä en tiedä siis merkkaaks mä oikein, mun pitäis todennäköisesti no, merkata. Aippa se on, se ole. Tuleeko näitä kukaan lisää näitä hommia? Öö, mitä hommia? Siis näitä... Joo, ää, ne täyttyyisiä. Näitä... täyttyy siellä. mitä muita hinttejä siellä oli? The middle sheep is orange or green. No... Eli se... mitle... Mit... Orange tai... Elikkä... True. Tää true. Eli oranssi tai mikä? Öö, oranssi tai... Äh, vihreä. Oranssi tai vihreä. Okei, okay, joo. laitoin, öö, ne on markkereita. Joo. Ja sen jälkeen me katsotaan mikä muu. Mulla ei ole bo bo yhtään Bob pysty. on niin kuin Oranssin sheepin oikealla puolella. Bob on oranssin siipin oikealla puolella. Tota... Eli se Bob ei voi olla ainakaan vasemmalla, öö, vasemmassa reunassa, eli tota far left Bob ei. Ei, se sinne voi merkata. Joo joo, siis far niin left me... Bob ei. niin se merkkaat ne siihen. Joo, jo. mä siis, mä ajattelen, että tää on se ilmoitustaulu, mihin merkataan. Siis tässä on väri, tai niinku väri tässä on sijainti. Aha. Mitä mä nyt tyhmä ajattelin, Mä en sano pois, ihan sama. Joo, totta. Eli... Kyllä ne, no. kyllä ne Ai mä en saanut hajotettua äsken. <hä> middle sheep is orange or green. Eli middle sheep, eli tää on joko niin kun... Oranssi tai vihreä. Bob ei voi olla vasemmassa reunassa, koska se on oran... oikealla puolesta oranssia. Eli joo, oranssi tai vihreä, eli me pistään tähän nää, just noin. Mm. Entäpä? Pop on kaksi kertaa vasemmalla Dougista. Thomas ei ole ihan ääri vasemmalla, eli Thomas ei. Joo, Thomas ei voi olla siellä. Joo. Sitten. Um... The sheep on the farm, Eli ihan oikealla oleva lammas on purple. niin miten me saisi merkättua siltä hienosti? Eli ihan oikealla, tämä on purple. Joo, ja se on. Tuohon on... näin. Ei, nää pitää olla falsmarkkereita, sorry. Öö, siis tämä, tämä on true. Joo, se on oikee. Eli se on purple. Mm, joo. Ja No, nää merkinnät on niin vaikeita. Kyllä sen pikkuhiljaa alkaa Joo, ky ky kyllä, kyllä, pikkuhiljaa menee eteenpäin. Bob on kaksi, no okei, okay. Mac on joko keltainen... Kellenen ...tai ihan oikealla. Joko keltainen tai ihan oikealla. Eli Mac, Mac voi olla keltainen, joo, tai ei ihan Mac, oikealla. Ei Mac... Mac ei voi olla keltainen, se lukee tällä sivulla. Ah, joo, jo, joo, jo, joo, joo. Eli se on ihan oikealla. Mac on ihan oikealla. Mistä ollaan Mac? Öö, tuossa. Ylhäällä. Näin. Eli Mac on ihan oikealla ja se ei voi olla keltainen. Joo. Ja ihan oikealla oleva on purple, eikö? Joo. mä tarkistan vielä. Joo. Eli käytännössä meillä Macki on jo valmiina. Mä, Mac on ihan oikealla, mä pistän se on purple. Eli Mac, öö, pur... öö, se on tuo. Oikea Eli oikea... Tuossa, tuossa se mäkin merkintä. Y joo, mutta... Eli se on oikea. Joo. Eli Mac okay. on ihan oikealla, se on purple. Mac eli. ihan oikealla purple. Mä merkasin sen tuohon notebookiin. Öö, Douk, hetkinen. Öö, hetken, mä tajan, ehkä saadaan Bobin sijaan, jopa. ei, saakka saakaan vielä. Öö, eli Bob on oranssista siipistä oikealla. Joo, ja Bob hei, ei voi ainakaan olla ihan vasemmalla. Hei, oot, oot, oot ihan, ihan pieni hetki. Joo. Eli Bob on oranssista, äh, mitä, mitä, mitä ne sanoit Bobista? Eli Bob on oranssista, is the, is the right of the orange sheep. Eli Bob on oranssin sheepin oikealla puolella. Eli jos oranssi olisi tässä ja Bob olisi tässä, niin sitten se on aina vaihtoehto, mitä se yksi jatka voisi olla tässä. Katsotaas. notebookin Eli... säkin notebookiin näitä? Mä en, mä en merkki, mä mietin, eli tota... Hetkinen. Right, left. Miten, ot, katota, mitä, right. mitä meillä on merkitty. Mulla on idea, mulla on idea tässä, eli... Joo, tässä on, tässä on ihan selvä idea, mut niinku. Joku oli... Ö, Bob on kaksi kaksi, kaksi spacea Dogin vasemmalla puolella. Joo, eli missä Dogi on? Onko meillä sen sijainti? Jos, jos olisi Dog tässä, niin Bob on... Bob... Hetkinen. Pitäisikö meidän Macki pistää jo paikalle? Mäkki on niin kun... Mä katson täältä. Eli Mac ihan oikealla se on purple. Onko meillä Mac? Ei, meillä on sämi. Saadaanko no, no, Mac Hetkinen. täältä? Hetkinen, mulla, mulla, mulla on ehkä idea. Ehkä. Bob. Mä haluaisin sen no niin, nyt siellä on Mac. Hei, hei. Pikkuilu alkaa kasantumaan. Joo, Mac Tusko... oli siis purple. Elikkä joo. Mä, mä en usko, että meidän näitä lampaat ihan vielä laittaa paikalle välttämättä. No mä pistän sen kumminkin sinne, niin helppo havainnollistaa täällä. Mutta mulla on, mulla on idea. Tuu katso. Eli tuntuu, että ö, tämä Keskellä oleva lammas on vihreä. Mä, okay. mä, selitän kohta lisää, mä selitän kohta lisää. Sitten tuota, jos keskellä oleva lammas on vihreä, mm. niin, niin, sitten oranssi lammas on... Siinäkö? Ö, tässä ilmeisesti. Ja okei. Okay. jos pop on oranssi oikealla puolella, se on tässä. Tässä sitten se doukki meni. Yeah. eikö hetken, ei, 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 mit ei mitään, ei mitään. Meni, menikö ohi niin? Nyt, nyt, meni ohi. Mulla oli sen idea mutta tässä on niin monta muuttuja, niin menee vähän sekaisin. Oistaanko me sanotaan, mikä Macin sijainti? Mac, Mä, oli se purple ja se oli oikealla. Me ollaan vissi merkitys, joka Katsotaan. Mac on purple ja se on oikealla. Mäkin tänne näin. Hei, porkkana. Eikö millä lampaita houkutaan? Viljalla. Viljalla. Tänne näin. Tänne Katsotaas. Näin. Eli... Se on Mac, Mä, Mac ja Bob ei ole keltaisia. Ollaanko me merkityssä tänne? Ja Macki oli ihan oikealla, ei ollut. Joo, joo. Bob ei ole kiltainen, Mac, ei ole kiltainen, joo. Tulis nyt tänne, Macki. Blitz. Mac Mac on purple. Hei. Mac on... Joo, Mac on purple. Mä yritän saada sen nyt kolonsa. Eli joo. se kuuluu tänne. Joo. Okei, okay. mitäs muuta? Öö, oranssi lammas. Joo, eli mun oli ajatus oli ihan oikea. Eli ihan keskellä oleva lammas on vihreä. Se ei voi olla oranssi. Okei, okay, mutta kuka se on, niin sit se pitää ratkaista. Se pitää ratkaista, eli tota... Nyt pois, kiitos. No tänne näin. tänne näin. Tule, tule. Hyvä. Mäkki on paikallaan. Joo, eli lammas ei ole middlessä. Okei. Okay. Eli se, se, se pitää olla vihreä. Se on, voimme meritä mutta esätänä. Katsotaanpa, eli vihreä, middle. Ei se voi olla. Tässä on, että se ei voi olla. Keskimmäinen ei voi olla vihreä. Se on pakko olla vihreä. Ootos. Mut, ö, the, the middle sheep, or... Mis... okei okay, joo, orange or tai... green. Näissä on väärät merkinnät jostain Ja sitten tota, lammas ei ole middlessä. Lukka on ihan viimeisellä sivulla, eli joo, noin. Eli se on true ja tämä on false. No ei meidän tarvitse merkata sitä sillä. Okei, mitä muuta täällä. Eli Mac on joko keltainen, tai se on, joo, oli Mac, joo, se on Mac on selvitetty. Öö, joo, Mac ei tarvitse enää miettiä. Bob on oranssilampaan oikealla puolella. Se ei voi olla ihan vähän äärivasemmalla. Eli se ei voi olla tässä. Se on oranssilampaan oikealla puolella. Hetkinen. Öö. Sama se, että tuo Bob on niin kuin... Jos pop on to the right, right of orange sheep. Kuka oli oranssi? Kuka selvillä? oranssi? Mä sait en... selville. Öö, mä en saa selville että hetken, tuistan tus varmistamaan ja? Eli pop on oranssilampa oikealla puolella ja se ei siis voi olla tässä ääri vasemmalla sen takia. Miksei? Koska jos on se oikealla puolella, niin ei se voi olla tässä. M mut kenen oikealla puolella siis? Siis oranssilampaan oikealla puolella. Okei, eli oranssi lammas on siinä reunassa silloin. Ei välttämättä, ei välttämättä Se Se Bob ei ainakaan voi tässä olla. se on oranssilampan oikealla puolella, niin sitten se olisi periaatteessa tässä. Sitä on yksi skenaario. Sitten se on Dougista tuota... ihan pieni hetki. Bob on Dougista kaksi vasemmalla. Eli Doug olisi silloin tässä. Joo, ja silloin Bob... Vai kuka se oli? Bobi oli siinä. Bob olisi tässä. Eli silloin... Mä pistän... Eli kakkospotti on Bobilla. Ja... Näin. eli, tota, eli hetkinen, eli jos oranssi olisi vasemmalla, ihan vasemmassa reunassa, onko sitä merkitty, että se ei voi olla? Ei ole. Joo, eli oranssi voi olla ihan, todennäköisesti on ihan vasemmassa reunassa, Bob on tässä. Pystyn heittämään Bobin tähän? Mä en pysty värjään sitä silloin. Siis sen jälkeen ei pysty väriä. En, en pysty, koska Eli me, meidän väriään on se värikin, onpa tyhmästi tehty. No, mä sä voit, voit... sen notebookiin. Joo, tänne, tänne merkataan. Eli tota, mitä mä olin sanonut, Bob on Midleft, Bob on midleft. Missä... Bob on kakkosessa. Joo, tuossa. Sitten joo. Tuota, ihan, Doge keskellä oli... oleva, ihan keskellä olevan vihreä. Eli tota, mihin mä merkkaan sen? Ah, se on merkitty jotain, jo tänne, joo. Mä pistän kolm... Ei se voi... No, Note... mä merkkaan tänne ja, Miten muuta? Hei, liikus Ö... nyt. Öö, sitten kuka? Tässä oli Doug. Tässä melkein oikealla ihan. Eli Doug on... Katsotaan, Doug. Tuossa... Mitrai -right Doug. Näin. Joo, se on siinä silloin. Eli kato, mitä, mitä nyt meidän pitää saa tietää? Öö, ja Popo on oranssilampaan oikealla puolella. Eli oranssilammassa on tuota, ääri vasemmalla. The middle sheep is orange. Näin. Eli keskimmäinen on silloin vihreä. Se on vihreä, joo. Se on merkitty tämän. Joo. Muuten pitää tietää. Kes kuka keskellä oli? Onko sitä selvitetty vielä? Öö, sitä ei ole vielä selvitetty. Thomas ei voi olla ihan ääri vasemmalla. Okei. Okay. Thomas ei voi olla silloin tämä... Oransi lammas. Tomas niin, ei voi olla oranssi Bobi on kakkospaikassa. Onko me selvitty vielä Bobin väriä? Bobin väriä ei ole selvitty vielä väriä. Tomas ei voi olla oranssi. Se on merkitty tän. Joo. Jos Tomas, mitä väriä sinne jää jäljelle sitten? Tännehän vaikka mitä väriä. Tomas. Hetkinen. Eli oranssi on vasemmalla. Mutta onko vasenta vielä määritelty, että kuka vasemmalla oli? sitä ei, ei. ole vielä määritelty. Me ei tiedetä sitä vielä. Eli Tuota Meihin... noin, eli, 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 eli. Bob, Bob ei voi olla oranssi, kun mä en sitä tänne. Bob ei voi olla oranssi, oon oho? Hupsista. Ei kato, kato, jos Bob on tässä, niin Thomasin on pakko olla tässä, koska Thomas ei voi olla vasemmassa. Niin Thomas on keskellä. Thomas ei voi olla äärivasemmalla. Niin, joten niin. Silloin Thomas on keskellä, Bob on kakkosessa ja Doge on nelosessa. Eli öö, miksi, miksi se Thomas ei voi olla tässä? Eikö hetkinen? Se lukee kirjassa. Ei, niin, Thomas Thomas on ihan keskellä. Thomas on vihreä ihan keskellä. Okei, okay, Thomas on vihreä. Joo. Mä, Saankohan mä Thomasin Hetki ulos niin, Tää väärin tuosta. Näin. Näin. Eli Thomas on vihreä ja ihan keskellä. Toma, saa, tule nyt Thomas. Kyllä! Eli Thomas on vihreä. Mä hommaan vihreän tuolta. Joo, ja ihan keskellä. Eli Thomas ja näin. Joo, Thomas nyt tulee sieltä noi, Ja sitten se on missä? Ihan keskellä. Eli Okei. onko se hetkinen, onko se, onko se tämä, tämä kohta just siis joo. hei, Thomas, Thomas, nyt pois siitä. hei, Thomas, nyt tää lasso Höh. on perseestä, koska mä en pysty muokkaan <laughs> tätä. Eli Thomas tulee mihin? Ihan keskelle, eli tähän kohti. Nyt mä koitan... Pystyykö sä hoitan ton Bobin meneen tosta? Öö, anna lasso. Anna se, käy se Eli Thomas menee keskelle. Joo. Kö? Joo, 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 joo. Siin. Noin. Noin, hyvä. No niin, eli meillä on jo pari lammasta vielä. Mitä muuta pitää tietää? Bobi olisi niin kuin ainakin seuraavaan kentällä. Bob on siinä vasemmalla, että mikä värinen Bob on. Bob ei voi olla... Ö, hetki, miten me oltiin Bob ei voi olla... Oliko se oranssi? Kato Joo. Eli ol, oliko se oranssi oli ihan vasemmalla? Koska hetkinen, ol, olis nyt pieni, pieni, pieni ajatustauko. Mä Okei, okay, Bob... Se ei ole ainakaan keltainen, niin se Bob. tiedetään. Ö... Ei perse! No. no ihan sama, Bobi meni nyt vähän väärään spottiin, se <laughs> vähän niinku juoksi Bob, sinne jo. Bob ei voi olla keltainen. Bob ei voi olla oranssi, me tiedetään se. Ja se ei voi olla vihreä, eikä Se ei, se ei voi lila. olla vihreä, eli sen on pakko olla sininen tai purple. Sin, pur, ei se voi purplaka olla. Miksei? No koska purple on jo. Onko? On. Eli, eli sitten se, se ei voi olla purple, eli se on pakko olla sininen. Okei, okay, eli Bob on sininen, ja nyt Game Mode nolla. Hei, mä en yritä chiitata, mä haluan tän lasin. Hei, miten mä pääsen ton Bobiin nyt käsiksi? Me ei mitään resetoittaa. <laughs> Hei, nyt oikeasti, nyt merkkaa ylös nämä miten nää on ol, tällä ol, ol, Thomas Vihreä keskellä, Mac Purple äärioikea. Ja Bob Sininen vasen. Ö, Bob Sininen näin. Bob sinne kaksi vasemmalta. Hä? Toinen, toinen vasemmalta. Bob on... Ah niin, se on jo toinen vasemmalta. Joo. Tossa sulla vähän vinkkiä. Eli... Mi, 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 si, mi, sitten kaksi muuta. Ne uupuu. Öö, kaksi muuta. Ne voi katsoa kohta. Hoitaa nuo ensin. Niin Sam se... tuli. <tuh> ei, ei, mietiä ne eka. Ei pistä mitään paikoilleen enää. Ei, se, se helpottaa miettimistä, kun me nähdään suoraan, että missä ne on. No, mutta kun täällä tulee ihan muut lampaat. Ei, no, minä, koska... minä, hoitanut, minä hoitanut, ei mene väärin paikkoihin. Mikä mutta tullut lasso. Joo, mutta elikkä Mäkki, mihin Mäkki meni? Öö, Mac on äärioikea, se on purple. Eli se on melkein oikeassa paikassa. Joo, koska nämä lampaat ei oikein tottele, niin tää on vähän perseestä sanoa minä. Tää on aivan kauheita syystä. Miten me saan kiinni tosta? Ei, mie mieti sää niitä. Mä hoidan näitä muita. Koita sä miettiä niinku muita. Älä ota lassolla, koska sä et saa lassoa irti siitä. Älä vie lassolla. Ja sä et ah. värjännykkäs sitä. Oh, shit. <suh> siis mikä oli lassossa ongelmana? Koska sillä, sillä sä et pysty irrottaan. niin, mä hoidan nyt nämä värjäykset. Okay. Eli koita miettiä sitä muuta. Eli Mac Purple äärioikea. Eli me, me tiedetään Thomas, Mac ja Bob, me tiedetään niiden värit. Hetkinen, Eli Thomas on vihreä. Onko se Thomas on vihreä? Mac on purple. Mistä on Mac? Mac. Ja, jep, ja sitten kuka täällä oli? Tämä Bob äärioikea. on sininen. Bob on sininen. Tänne. Hei, Macki, Macki, please, ja, liiku! Kiitos. Eli meillä ei jää tätä oranssia vihreää, mitä me ei tiedä. Oranssin sijaintihan sehän taas ollut tuossa ihan vasemmalla. Joo. Kuka se on? Kuka se Mitä nimiä meillä puuttuu täällä? Sam ja joku. Sam ja tuota... Öö, Dog. Joo. Mä hei, pistääks silleen satunnan... Hetkinen, no, me... okay. mitä? Niin, Jatka... Ei, ja mieti vaan, mieti vaan. Älä, ei, älä, älä kuuntele mua. Mä tiedän, mua. että Doukhan oli tässä. Eli dog on, kelta... Äh, dog on keltainen. Eli Doak on Voi perse, sanon minä. Oikeesti, no, ei, mene... Ei, se on oikea, se on oikea paikka. Niin, mut se ei oo värjätty siihen tässä menee motivationi niinku. Ja kun sit no. näitä ei voi hajottaa. Niin kuin, aa, please, tehkää tää peli paremmin. Don't Vihaan no. tätä jo. Käytännössä me tietään kaikki näiden värit ja sijainet nyt. Tiedetäänkö? Joo. Okei, okay, elikkä, Sain nyt lähtee. Sen. Thomas menee mihin? Ö, Thomas on vihreä keskellä. Okei, okay, Thomas on vihreä keskellä. Mä otan kaikki värit nyt täällä silleen. Joo. Ö, Thomas on vihreä. Thomas tuus nyt esiin sieltä. Thomas. Okei. Okay. No. Se on vihreä jo, ja se siis, menee keskelle. Se, joo, mutta miksi siis miksi miks se lassu sinänsä toimittaa että se voi vetää sitä sinne. Voi, mä pääse... voin vetää sen poiskin sieltä. Pois, miksi? Joo, ihmees? se nousee pois sieltä. Se siinä on ongelmana. Mitä? Ei siinä on mitään järkeä. No ei oo Mut nyt Thomas please keskelle. No niin, hyvä. Yes. Sitten seuraava. Elikkä. Öö tulee Sam. Sam. Sam oli oranssi se oli vasemmalla. Kaulit tarkistaa. Ei, nyt Sam oranssi ja vasemmalla. Joo, ole vielä veästä. Sam on... Oranssi, ehkä. Ja vasemmalla. Sä... No vee sinne, joo, joo, se on niin, joo. Oranssi Noin, vasemmalla. nyt Sam, liiku. Älä koske siihen si. Jos mä lyöstä. Älä, älä vaan lyö. älä vaan... Sam, Sam, et me sinne. Väistyklyffi, väistyklyffi. Joo, jo. No nyt Sami hei. Sami hei, nyt, nyt kuule Sami, kuule Sami. Sä sulla lähtee villat ihan just, että sä nyt seuraa mua. Mä tuun keritsimen kanssa <lopitse> Nyt, no, niin, kiitos. Kato, ja tänne. Eikö? Öö, joo, just siihen. Noin. Sitten. Noniin. Seuraava. Seuraava potilas se, Bob. on, Bobby. Mikä se on? Mä katson, mikä Bobby. on. Bob, öö, Bob Bo sininen kaksi joo. vasemmalta. Joo. Eli Bob sininen. Bobby. oikealla puolella. mene sinne, Bobby. Sininen. Ja mihin se menee? Öö, Sami oikealla. Eli tähän, tässä missä mä oon. Sami oikealla. Joo. <lopitsella>. Bobby, Bobby hei. Tämä nyt oikeesti, jos nää menee väärin, niin niinku ei hyvänen aika. Bobby, come here. Come here, No niin, die. Noniin, ö, hu hu. Siis menee väärään. No niin, Bobby siihen, no, Nyt on kaksi vaihtoehtoa. Niin ja sit tää jommikumpi kämmää vie tässä. Katsotaan, eli Mäk, Saahan oli tuota... Mac menee purpleja pullback. oikealle. <laughs> Joo. Noni, niin, hyvä. Seuraa, seuraa, seuraa. Noni, No niin, viimeinen. Eli viimeinen on tota, se on keltainen ja kuka sun onkaan. Dog. ja dog. No niin, sit seurataan vielä viljalla. Mä en käytä lassoa mihinkään. Nyt tänne. Ja varokki tää on väärin. Noniin, Kyllä! No, kato, kato, mä vähän miettiä niin. Oh, please. Tää on ollut niinku yhtä tuskaa tää homma. Tähän on hyvä lopettaa oikeesti. Tähän Joo, on pakko pistetään. Lopettaa. onks tää niinku uusi sydämi? On. Tosia, Tosiaan, hei. Mä, mä voin lopettaa. Sä haluat lopettaa Ai, välttämättä. Joo, mä haluan välttämättä lopettaa. Hei tosiaan, kiitos kun checkasit meidän äly, älynystyrä videon. Tämä on sanonko ollut niin syvältä kuin olla ja voi tämmöisten ratkaiseminen niin kuin... on. Avan kauhea. Ei, ei, sen, ei riitä sanat enää. Joten jos piditte, niin jättäkää ihmeessä tykkäysnappi. Käykää tsekkaa molempien kanavat, löytyy deskistä. Kyllä. Ja... kyllä tosiaan me palataan ensi videon parissa ja se olisi sit vaan moi moi. Hei hei. Motivation.